Terve vaan. Moro. Moro. Morjes. Kiva olla Oulussa taas. Jos laskisikin aamuun, vaikka me ollaan aika usein Oulussa. Kyllä vain. Tää on mukava paikka. Niin, ja mut viime kerrasta on kyllä tosi pitkä aika. Oikein hyvää iltaa. Melkein 3 vuotta kerkesi tulee täyteen taukoa aina pois kyttyä. Tämä on 4. keikka taukoa. Kyllä. Shit. Hetken oli, että miten tätä hommaa tehdään. Pikkuhiljaa aletaan päästä taas hyvänä. Tästä löytyy taas. Aloittaa hellästä. Pissu. Ai, mua jännittää paljon. Thank you.
Hei, kiva kun tulit tämän mukaan. Ihanaa. Aivan mahtavaa. Mun pitäis aina muistaa noin pyytää, että tuossa me tarvittaisiin semmoista tuuttausapua. Mutta kyllä vielä jonain päivänä. Jos teskellä tulee. No muistan sen. Koko jengi tuuttaa. Kaikki tuuttuu. Mitä me ollaan tehty 53 vuotta hiottu tällaista? Jees, mut ihanaa kun Ankeli ja Aapolon mikki. Tää on. Voi läpistä kaikkea kaksi. Ainoa oikea. Tätä on ollut kaikkea jännää. Thank you.
Kiitos. Kiveen, niin mä voin laittaa sen tämän pasarin kuten ja jotain. Se karkaa sinne teidän joukkoon. Jotain jäi uuhulle tuosta lauseesta. Ja jotain uuhulle, mä olin sanat sitä, ei kuulu. Tiedätkö, onko kellään mun pääkokosta kiveen? Mä ei antaisi sinun pääkokosta kiveen mukana. Tämä olisi painoa pasarilla. Mä olisin mahtaa. Eiköhän me selvitä kuitenkin. Mä vajan sen tuossa kiekuttelen takaisin luokse. Tulee lempeä biisi. Antti on aina niin kovasti menossa johonkin, missä basariin lähtee kulkemaan. Thank you.
aina pääsuun kriikka? Saanko sulke silmä nukahtaa? Saanko olla tässä, kunnes tuuli lakkaa? Saanko olla tässä? Thank you.
normaali ilmiö jatkuu ja meillä on semmoinen biisi kuin Pieni suuri hellusplaneetta. Mä voin kertoa semmoisen. Isä kuuli tämän biisin levyltä vasta. Mä en ollut sanoa sille mitään tästä biisistä ja se suuttu mulle. Mutta se tykkää tästä biisistä, mutta me sovittiin, että jos mä vielä teen biisejä, missä mä laulan omasta isästä tai missä mä niin käytän lyriikoissa meidän välisiä keskusteluja, niin mun pitää kysyä siltä lupa. Ja nyt mä oon oppinut sen. Isä kanssa puhuin juuri pitkästä aikaa, ei olla nähty 2 vuoteen. Isä perhe
Tää pitää aina kysyä, mikäs meininki? Mahtavaa, täällä lavalla myös hyvä meininki. Ihanaa tuossa täällä meidän kanssa. Tarkka silmäsilmät on huomannut, tuolla on tää valko-lippiksinen kaveri, jolla lukee Marabous tuossa lippiksessä. Eli tota, Marabous-lippiksiä on tosiaan juuri saapunut suoraan uunista. On myynnissä rajoitettu erä. Erittäin seksikkäitä lippiksiä. Aapon spesiaali lippis business. Kierrätettyjä. Business on isoja, sanotaan. Kierrätettyjä, huollettuja, pestyjä hattuja ja sitten... Ei oo pesty. Ja sitten tota, kotimaista käsityötä se Broderous. Täällä on pari keikkaa perin. Se pitää olla haista. Pari vappua ei tulla. Eikö se näyttänyt vähän siltä, että se kuvatitkaus on ehkä yli vähän niitä? Mitä? Se kuvatitkaus, joka on tehnyt sen Broderauksen, on saattanut niitä vähän vastaan. Ne on varmaan niitä kopeloja. Liian pehissä. Okei, Love! Tää vaatii paidan poistoa. Antti Pekka Richard Palmu. Joo, niin mitä? Thank you.
Kiitos. Kiitos. Tota, pieni hetki, mä korjaan mun pamputikut. Eihän näitä lähteitä rockisoittoa, mutta...
Suuri kiitos. Myös henkilökunnalle äänenä suuri kiitos. Että voitte